Hei! Se on Jusu täällä. Täällä näin Jusu kokkaa osa jotain. Ei oo pitkään aikaan tullut Jusu kokkaa. Tänään me tehdään uuni vetalohi. Woohoo! Mistä veto, että tulee tippumaan jossain vaiheessa kuvaamista? Pelti! Tässä yksi päivä mä olin silleen, että mä saan tehdä vaan kanasalaattia, mä saan tehdä jauhelihakeittoa. En osaa tehdä montaa ruokaa, että totta tekee mieli kalaa. Mä googlasin jonkun kalareseptin, tehdään kalaa. Ja tästä vielä paremmaksi tekee sen, että mä yritän tehdä tän nyt ulkomuistista. Meillä on vähemmän kalaa kuin mitä siinä käskettiin ostaa, koska kala on kallista. Nyt me tosiaan otetaan nämä meidän kirjolohifileet. Siinä sanottiin vaan lohifile. Ja mä en tiedä mitä kirjo tarkoittaa. Ootteko muuten lapset nähnyt sen videon, missä ne poliisit ratsaa ne jotkut pojat puistossa polttamassa kuppista. Ja sitten ne pojat menee. Poltettiin röökiä. Ei ollut risloi. Tälle minä nauroin tänään aamulla. Tämä oli mun mielestä hauska juttu. Mä otin nää. Tämmöset näin. Kun tässä on niinku valmiina jo jotain tommoista maustetta. Kyllä se kalalle haisee. Tule irti. Hei. Kalaa! Noi. Siinä se nyt on se meidän kala. Tässä on nyt hyvä, kun tossa ohjeessa käskettiin öljytä tää kala, niin mulla ei oo öljyä, paitsi 10V40, mut se ei oikein sovi kalaan toi 10V40. Niin tää on tosi tämmöstä niinku limasta. Mä en tiedä onko se öljyä, mutta se varmaan käy öljystä. Ja se nyt öljy vaan voitelee, ei sillä ole ruuassa mitään muuta merkitystä. Niinhän se toimii. Kattokaa nyt tätä. Miks tää on tämmöisellä UFO-jutulla? Kuka tän on keksinyt? Se kuka keksi kalat oli ihan hyvä jäbä. Se on hyvä keksintö mun mielestä. Meillä ei ole normisuolaa. Meillä on pelkästään aromisuolaa. Mä en tiedä miten aromisuola ja normisuola ero. Aromi kuulostaa hyvältä. Puoli teelusikalles. No, en tiedä onko vai eikö, mutta siinä on kyllä paljon enemmän kuin puoli. Tiesittekö, että suola on epäterveellistä? Näin. Jop, ja sitten meillä on täällä tää fetajuusto, mikä me murennetaan kalan päälle. Fetajuusto on kans hyvää. Se kuka keksi fetajuuston oli kans ihan hyvä äijä. Mä unohdan koko ajan kuvaa tol mun toisella kameralla, mitä mä teen. Et. Kylläpä tää haisee pahalle. Toivotaan, että se ei ole pilaantunut. Kuka nyt ei rakastais juustoa? Kaikki ihmiset rakastaa ihan liikaa juustoa. Kertokaa mulle, mistä se johtuu. Tai ehkä se on vaan, kun se on vittu rasvasta ja te ootte kaikki läskejä. Kaikki, jotka tykkää juustosta, on läskejä. Tämä on taas Jusun päivän analyysi. Kaikki tykkää juustosta. Kaikki, jotka tykkää juustosta, on läskejä. Eli kaikki on läskejä. Mä myös tossa eilen kelasin, että eiks periaatteessa lehmä ole kasvisruoka. Kun sen lehmän äiti on syönyt kasvista, sen lehmän isä on syönyt kasvista. Ja sit se lehmä koko elämänsä syö pelkkiä kasviksia. Niin eihän siihen mene yhtään lihaa. Ootteko te miettinyt tätä? Jos saatte tosta selvää, niin kannattaa harkita uraa jossain. Joku kryptologi tai jotain. Täällä on basilika ruukussa. Valkosi kirsikka tomato. Onkohan mun pöytä likänä? Olisiko tää pitänyt pyyhkiä ennen tätä hommaa? No nyt se on myöhäistä. Jos näen yhdenkin kommentin, joka valittaa, että täällä on likasta, niin videot. Nyt meidän pitäisi pilpota nää joka ikinen näistä kirsikkatomaateista ja sit me isketään ne tänne kulhoon. Mä alan toteuttaa tätä hommaa. Ootteks ikinä kelannut, että tietokone on vaan kasa jotain metallia ja kiviä, joka on vaan kasattu silleen, että se johtaa sähköä silleen, että näytölle tulee kuva. Ootteks miettinyt ikinä tätä? Ootteks ikinä miettinyt, että tietokone on silleen aika paljon niinku ihminen, että me siinä on niinku tietääks jotain, mikä laskee juttu. Sit sulla on rami, mikä on niinku työmuisti tai semmonen lyhyen ajan muisti. Ja sitten sulla on niinku kovalevyt, jotka on niinku semmoista pitkän ajan muistia. Mä en tiedä, ne yhtäläisyydet saatto loppua tähän. Ja sit kun tietokoneet oppii jotain, kun katsotte kun ne oppii pelaa jotain Marioa, niin nehän oppii ihan samalla tavalla kuin ihmiset, että ne vaan niinku yrittää. Ja tietokoneet ihan niinku ihmiset, ne niinku yrittää. Miettikää tätä juttua. Oisitteko osannut itse päätellä tätä, jos te ette ois kattonut tätä mun videoa? Ette varmaan ois osannut. Ja nyt pitäisi nyt laittaa sitä vittu öljyä, mut kun mulla ei oo. Se on vähän niinku huono juttu. Meni vaan yksi ruokalusikallinen, niin se ei oo tärkeä ainesosa eihän. Katsokaa tätä tomaattia. Mitä tälle tomaatille on käynyt? Victor! En tiedä, mutta en oo syömässä. 1-2 valkosipulin kynttä. Me pistetään 2, koska valkosipuli on aivan aatanan hyvää. Mä en yhtään tiedä, miten valkosipulia pitäisi niinku käsitellä, kun mulla on yleensä ollut vaan semmoista rauhetta semmoisessa maustepurkissa. Mun analyysi on, että mä en halua syödä tota, niin mä sit leikkaan sen pois. Tää on ollut nyt taas tää Jusun analyysi. Ootteko miettinyt tätä? Pitäisikö mun vittu lyödä tuota vasaralla? Vedotkaa. Oho, sehän lensi. Ne lähti ihan panaa lattialle. Ootteks ikinä kelannut, et kun silleen niin kun
aika on vaan se, kuin nopeasti sä liikut ja se etäisyys, mitä sä liikut, se on niin kuin aika. Me kelattiin tää yksi päivä Arsin kanssa ja se oli ilmeisesti oikea juttu. Niin tarkoittaako se, että kun kaikki ihmiset hän koko ajan liikkuu, ainakin vähän, kukaan ihminen ei ole ikinä ollut ihan paikallaan, kun tää maapallo liikkuu koko ajan ja kuu ja raketit ja... Jos sä vaan droppaisit itses johonkin päin avaruutta ja olisit ihan paikallas, niin pysähtyisikö sun aika? Mitä mieltä ootte tästä mun analyysistä? Eikö näytäkin vittu herkulliselta? Tää niin tuoksuu hyvälle, sen mä annan. Se on mun analyysi. Jusun analyysi. Ootteko kelannut tätä? Mä sain tän vasaran joskus lapsena mun faijalta lahjaksi. Ja mä veikkaan, että se ei olisi ikinä kelannut, että mä teen sillä ruokaa. Tiesittekö, että jos te pureskelette omenan siemeniä, niin teidän keho muuttaa sen syöniidiksi. Mut niitä pitää syödä joku 200 ennen kuin sä kuolet. Me olemme saavuttaneet tämän vaiheen tästä. Miten mä mittaan tästä ruukusta 3-4 teelusikallista basilikaa? Mä astin kokonaisen vitun kasvin. Onks tää pitänyt ostaa semmosena niinku mausteena? Mikä tässä nyt on niinku se mausteinen osa? Onks se nää lehdet vai onks se tää kärki? En mä tiedä. Pistetään vähän kumpaakin. Tässä on meidän setit. Tässä on meidän setit. Täällä näin on meidän setit. Mistä sitä ikinä tietää, onko siellä settiä? Ei koskaan voi tietää tätä asiaa. Kattokaa, me sekoitetaan ne. Tälleen näin. Eikö näytäkin herkulliselta? Tässä olisi jo heti hyvä tomaatti, valkosipuli, basilika, salaatti. Eikö oiskin? Nyt ne on ihan segasi. Meidän tomaattimme on aivan segiksissä. Sitten ne vaan isketään niinku tänne. Tekisittekö tätä teidän tyttöystävälle romanttiseksi illalliseksi? Tekisittekö tätä? Kelakka, jos teillä olisi... Joo, tää oli mun diippi analyysi. Tää näyttää yllättävän paljon niinku pizzalta. Siinä se gourmet p***kä nyt sitten olisi ja nyt me isketään se uuniin. Mä muistan, että se oli 200 astetta, mutta mä en muista, kuin pitkään sen piti olla. 20 minuuttia. Ai niin, mä unohdin kokonaan, että tähän piti pistää vielä pippuria. Joten nyt me pistetään tänne vähän pippuria. Hyvä, että muistin ennen kuin pistettiin uuniin. Miten tätä ajetaan? Mulla on niinku tämmönen. Tuolla on niinku tommonen paperilappu niinku jossain ketsupin pohjalla. Te ette edes näe sitä. Sinne lens ihan pippureita seinään. Tää tuoksuu pippurille. Tää purkki, mikä on täynnä pippuria, tuoksuu ihan pippurille. Tämän analyysin teille on tarjonnut Jussi Kallee. Kattokaa se. Ootteko ikinä kelannut, että on hyvä, että te olette syntynyt uusavuttomana vuonna 2020, koska sä voit vaan googlata kaikki asiat. Niin kun sun ei tarvi nolata ittees kysymällä jotain tyhmää, vaan sä voit vaan kirjoittaa sen Googleen. Sillä välin kun me venataan, että toi ruoka on valmista, niin ootteko te ikinä kelannut, että ihmiset aina niin kun ne haluaa mökin järven rannalla, ne haluaa talon järven rannalla, ja kun sä pelaat Minecraftia, niin sä rakennat aina sun talon siihen niin kuin veden vierelle. Niin ehkä se johtuu siitä, että meillä on semmonen joku niin kuin alitajunnainen semmonen niin kuin analysointikone niin kuin aivot. Ja sitten ne analysoi sieltä, että mehän tarvitaan vettä koko ajan. Niin sulla on semmonen niin kuin vaisto rakentaa sun asumus veden lähelle, että sä pääset hakemaan sieltä vettä helposti. Ootteks kelannut ikinä tätä? Et eikö se ole semmonen niinku, kun ihmiset tykkää aika paljon vedestä, niin eikö se johtuu siitä, että me tarvitaan vettä elämiseen? Mitä? Nyt 20 minuuttia on kulunut, ja mä just tajusin, että kala on uunissa, uuni on 200 asteessa, ja mulla ei ole patalappuja, tai onks ne patalaput, millä otetaan juttuja pois uunista? Mulla ei ole niitä hanskoja, tiettäkö, uunihanskoja. Ei oo. Joten me käytetään nipsupyyhettä ja otetaan se sillä pois. Nipsupyyhe ei ole tarpeeksi paksu tähän. Poppaa, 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 poppaa! Täytyy kyllä sanoa, että ei kyllä näytä ihan hirveen hyvältä. Okay, ei toi nyt. Täytyy sanoa, että yksi parhaista jutuista, mitä on ikinä kokannut. Oikeesti. Tähän kun olisi vielä semmosia kermaperunoita, niin olisi ihan 5/5. Sitten on vuorossa koeajo, eli me maistetaan tätä kalaa. Mikä täytyy kyllä sanoa, että ihan kalalta tuoksuu. Tää saattaa tulla monelle siellä kommenteissa yllätyksenä, mutta tää myös maistuu kalalle. Ja tää on itse asiassa aika vetin hyvää. Hei, hengitäks sä just nyt? Koska mäkin hengitän. Eli jos sä hengität, me ollaan ihan samanlaisia ihmisiä ja sun pitää tilata tää kanava. Vaan true hengittäjät tietää.
Peace.